Hyvä. Hyvää päivää, arvon ihmiset. Mä oon karannut käsikirjoitusretriitistäni tänne ja voin kertoa, että aivot jäi sinne. Ja tapojeni vastaisesti luen siis paperilta sen, mitä eilen jonakin kirkkana hetkenä tuli mieleen. Sain kuulla tästä AXA-hankkeesta noin viikko sitten. Tietämättä tilasta tai ajatteluista ohjelmistoista mieleen tuli heti turvallinen, puolihämärä, korttelin yhteinen olohuone, jonne voi kadota yksin lämpimään istuimen keskellä päivää, katsoa lempiohjaajan uudelleen ohjelmiston otettua elokuvaa tai vaikka ottaa päivätorkut kesken elokuvan. Tällaisissa olohuoneissa vietin aikaani muuttaessani Helsinkiin 80-luvun puolivälissä aina 2000-luvun alkuun. Oli Gloriaa, Adlonia, Andorraa, Nordiaa ja Biocityä. Oli kotoisia saleja, elokuvan ystäviä, joskus vähän huonoa kuvan kohdistusta tai äänentoistoa, jonka pystyi korjaamaan sillä, että kävi vinkkaamassa asiasta koneenkäyttäjälle. Kerran kävin myös pyytämässä vahtimestarilta, josko hän tulisi korrektisti huomauttamaan liian lujaa karkkipussia rapistaneelle tyttöselle, että täällä jotkut katsovat ja kuuntelisivat mieluummin elokuvaa. Näin tapahtui, karkkipussi hiljeni tai tyhjentyi ja taas mentiin yhteisellä hengellä. Sitten pienet teatterit alkoivat lopettaa ja samoin kävi minun elokuvissa käynneilläni. Elokuvan katsomiskulttuuri on tuosta näihin päiviin jonkin verran muuttunut. Nykyään karkkipussin lisäksi näytöksissä rapisee kuulemma kännykät ja Facebook-päivitykset. Tosin nuorempi sukupolvi taitaa tulla tämän seikan kanssa mainiosti toimeen. Käsittääkseni AXAn toimintaideaa ollaan vasta suunnittelemassa, mutta en uskoisi ideoista olevan pulaa, kun muistaa, että viime vuonna tehtiin 37 suomalaista pitkää elokuvaa, puhumattakaan niistä lyhyemmistä. Ja jos saan sanoa toivomuksen, tai siis sanon, niin lyhytelokuvia, dokumentteja, klassikko-ohjaajien retrospektiivejä ei näe koskaan liikaa elokuvateattereissa. Varsinkaan seurassa, jossa elokuva on tärkein, eikä se karkkipussi tai kännykkä. Sen verran tein taustatutkimusta, että suosikkiteatterini Biocityn, jossa kävin katsomassa esimerkiksi Pedro Almodovarin ensimmäisen pitkän elokuvan. Toiminta loppui tietysti taloudellisiin ongelmiin. Luin myös, että säännölliset ensi-illat olisivat voineet olla ratkaisu toiminnan jatkumiseen. Mikäpä minä olen markkinointia ja taloudellista strategiaa neuvomaan, kun en ole sitä oikein osannut itsekään. Tiedän vain sen verran, että kun sisulla ja sydämellä tekee, saa paljon aikaan. Joten ei jos, vaan kun toiminta tässä teatterissa alkaa, lupaudun tuomaan korteni kekoon ja tarjoamaan tulevaa elokuvaani ensi-iltaesityksen AXA-elokuvateatterille. Ilolla tervehdin tämän hankkeen tuomaa vaihtoehtoa helsinkiläisen elokuvakulttuuriin.